valo päälle. Tuohon. Tervehdys! Hyvää uutta alkanutta viikkoa. Tervetuloa uuden videon pariin. Minä olen Aki Linnanahde. Kysymys, ootko jo tilannut kanavan? Jos et, pat tosta noi tilausasiat kuntoon. Tai siis niin, no sä voit tämän videon lopussa siellä loppukuvasta myöskin tehdä tilauksen. Mut ne aina motivoi tietysti jatkamaan tätä hommaa. Kiitoksia myöskin ton Jokerit-videon vastaanotosta. Tällä viikolla jälleen jatkuu Olipa kerran sarja. Mut en vielä lupaa mikä on aihe. Katsotaan muutama päivä vielä, mistä aiheesta tuun tällä viikolla sitä videoa tekemään. Tässä on vappuviikko ja lyhyempi viikkokin käsillä. Mutta, tai niin, ei se viikko periaatteessa ole lyhyempi. Mut niinku työviikko tavallaan. No kyllä te ymmärsitte. Tämän videon aihe, kuten otsikosta näkyy, on kansainvälinen jalkapallo. Nimittäin nythän tilanne on se, että jotenkin niin kuin, ei pelkästään Suomi, vaan koko maailma on ehkä niin kuin pikkuhiljaa heräilemässä koronahorroksesta. Tuossa viikonloppuna THL:n asiantuntija kävi telkkarissa kertomassa, että rokotteen kanssa, siis ihan optimistisen arvion mukaan, menee vähintään 1,5 vuotta. Eli tämä tulee kestämään tämä tilanne tosi kauan ja ihan täysin ennalleen ei varmaan maailma palaa ennen sitä rokotetta. Mutta sitten samaan aikaan, niin ei me voida niinku 1,5 vuotta pitää ravintoloita kiinni tai käske ihmisiä olemaan 4 seinän sisällä. Eli ympäri Euroopan, ympäri maailman alkaa nyt sitten koulua aueta, tapahtuu erilaista vapautusta. Ja tämä tietenkin on iso kysymys myöskin kansainvälisessä jalkapallossa. Itse asiassa tämä on todella iso kysymys nimenomaan kansainvälisessä jalkapallossa, jossa korostetusti se raha näyttelee isoa roolia. Ja nyt tällä videolla katsotaan vähän, että mitä erilaisiin kansainvälisiin jalkapallosarjoihin oikein kuuluu. Tämänhetkisen tiedon mukaan milloin palloa jälleen potkitaan. Pakko myöntää näin niin kuin urheilufanina, jos mä ihan puhtaasti vaan urheilufanina sanon. Oishan se nyt ihan superhienoa, että ne kaudet lähtis vielä käyntiin. Mut sit toisessa vaakakupissa on tää terveys. Eli oleks mä itsekäs, kun mä kelaan, että mä syön voikkuleipää ja katon kaukosäädin kädissä kansainvälistä jalkapalloa. No on se musta hienoa, enhän mä oon missään riskissä. Mä voin edelleen olla kotona ja katsoa. Mutta onko tämä niinku tavallaan vähän itsekäs ajatus? Tätä voi jokainen miettiä. Mutta katsotaan nyt tämä tilanne. Ja oikeastaan lähdetään Formula 1. Nimittäin nythän Formula 1 on vahvat puheet siitä, että heinäkuussa vedettäisiin jo Itävallassa ja Britanniassa kisoja. Formula 1:ssähän tilanne on se, että ylipäätään tällä hetkellä sinne lähtöviivalle ei saa tarpeeksi autoja, tai että sinne mahtuisi enemmän autoja kuin mitä siellä on. Eli jokainen kässää. Ykköset on niin järkyttävän kallista leikkiä, että niin kun siellä ei ihan normaalissakaan maailman tilanteessa ole tarpeeksi varakkaita omistajia, jotka pystyy rahoittamaan niitä talleja, että siellä olisi tarpeeksi autoja. Ja jos tilanne on ns. Hyvin aikoina tämä, niin totta kai tämä korona on ihan helkkarin ongelmallinen asia Formula 1:ssä. Eli jos ei ne autot nopeasti ole siellä radalla, niin ne tallien yhteistyökumppanit ei saa sitä näkyvyyttä, mistä ne on maksanut tosi kalliin rahan. Ja sitten kun ne vetää rahoja pois, niin ne tallit on alta aikayksikön konkurssissa. Vaikka kuinka lomautat insinöörit ja mekaanikot ja joka ikisen sihteerin, niin oikeasti ne kulut vaan on Formula 1:ssä niin käsittämättömän kovia. Ja tietenkin vielä yksi iso tekijä on televisio-oikeudet. Hei, pitäisikö laittaa autot radalle? Raha liikkunut. Missä meidän kisat on? Tämä on se ongelma tietysti kansainvälisessä futiksessa ja Formula 1:ssä, mutta nyt siis näyttäisi siltä, että ainakin Motorsport Weekin mukaan heinäkuussa jo ajettaisiin ja hanaa! Mä muuten veikkaan, että oikeasti heinäkuussa ajetaan ja tietenkin tyhjille katsomoille, ei ne yleisöä sinne paikalle voi ottaa. No sitten tämä jalkapallo. Bundesliga Saksassa, siellä pyritään jatkamaan pelejä jo itse asiassa 9. päivä toukokuuta. Todellakin nopealla aikataululla Saksassa lähtisi homma käyntiin. Idea on se, että testataan hyvin paljon niitä toimijoita, jotka niissä ottelutapahtumissa on. Nythän siellä on satoja ihmisiä. Vaikka mediaakaan ei tarvitse välttämättä päästä, mediakin voi pitkälti tehdä työnsä etänä ja mitä vaihtoehtoisia nyt onkaan, niin siellä on siis oikeasti kokkia ja huoltajaa ja pelaajaa ja siitä tulee niin kuin paljon ihmisiä. Ja nyt Saksassa on se ajatus, että tietenkään yleisöä ei päästetä, mutta toukokuun 9. päivä pantas pallo pyörimään ja nimenomaan tehtäisiin valtavat määrät testejä, että voitaisiin heti rajata pois ne mahdolliset potentiaaliset tartuttajat ja sairastuneet. No tästä on tietenkin Saksassa herännyt myöskin iso keskustelu, että jos merkittävä osa sitä resurssia käytetään siihen, että testataan siellä stadioneilla, niin voisiko saksalainen yhteiskunta käyttää sitä myöskin paremmin sitä testauskapasiteettia, joka sekin on rajallinen.
Mutta kun tässä tullaan siihen rahaan. Jos ei kesäkuun loppuun mennessä Bundesliga ja näitä olympiasarjoja pelata, niin peräti 300 miljoonaa joutuisi nämä seurat tilittämään TV-rahaa takaisin. 300 miljoonaa tilanteessa, jossa niillä ei ole tuottoja. Eipä ihme, että semmoinen kymmenkunta seuraa Saksassa on heti nostanut käden pystyyn, että me ollaan sitten konkurssissa, jos ei kohta pelata. Eli tässä tullaan siihen rahan valtaan, paineeseen saada pelit käyntiin. No sitten, vielä pykälää isommat fyrkat liikkuu Englannissa. Ja Valioliigan kohdalla The Times-lehden mukaan tilanne on se, että se pyritään saamaan käyntiin 8. kesäkuuta ja kausi kestää heinäkuun loppuun. Yhteensä 92 peliä Valioliigakaudesta on vielä pelaamatta. Jos ja kun siellä on Liverpoolin faneja, niin mä luulen, että pikkasen kiinnostelis, että pelattaisiin pelit loppuun, että vihdoin Liverpool saisi sen kannun kotio. Nimittäin, jos kautta ei pelata loppuun, niin silloinhan periaatteessa kukaan ei voita sarjaa eikä kukaan putoa sarjasta. Ellei siihen sitten keksitä jotain pistekeskiarvokikkailua, mutta se on mun mielestä jotenkin jo, se ei ole mun mielestä niinku urheilun mukaista. Eli Englannissa tilanne se, että 8. kesäkuuta pyrittäisiin saamaan kausi käyntiin. Oma veikkaus, näin tulee tapahtumaan. Italian puolellahan tilanne on koko Euroopan pahin. Tässä katoin tuoreet koronaviruksen aiheuttamat kuolinluvut. Italiassa 26 600 ihmistä on menehtynyt koronavirukseen. Ihan niin kuin joka puolella maailmaa, nämä ihmiset on vanhoja ja riskiryhmäläisiä, mutta luvut on todella isoja. Tämä on eniten koko Euroopassa. Niinpä nyt Italiassa sitten edes pääministeri ei ole vielä uskaltanut tehdä lopullista päätöstä Serie A:n alkamisesta. Siinäkin on se paine kova, että vaikka kuinka futishullu kansa, niin siinä pitää pikkasen olla varovainen, että ei lähdetä riskeeraamaan liikaa. Nimittäin ihan mikä tahansa sarja, tässähän on se ongelma, että mitäs nyt sitten, vaikka se Bundesliga, joka nyt todennäköisesti alkaa ensimmäisenä, mitäs kun siellä sitten parin pelin jälkeen todetaankin jonkun hampurin joukkueessa koronavirustartunta, sit selviää, että se on mahdollisesti tarttunut Kölnin pelaajaa. Mitä ne sen jälkeen tekee? Kaaoshan on valmis, eli joutuuko se sitten vetämään ne sarjat kiinni? Mitä tapahtuu, jos se raha on se motivaattori, että kaudet alkaa, mutta sitten tuleekin niitä tartuntoja niihin terveisiin pelaajiin, jotka tartuttaa taas niitä riskiryhmäläisiä. Tämä on oikeasti aika monimutkainen peli. No, mutta Italiassa siis pelaajat voivat alkaa harjoittelemaan viikon päästä maanantaina. Joukkueharjoitukset tämän tiedon mukaan Italiassa voi alkaa 18. toukokuuta. Ja siitä se sitten varmaankin viimeistään kesäkuun alussa sitten kausi lähtee käyntiin. Ja idea on se, että siinä elokuun alkuun mennessä kausi olisi pelattu läpi syystä, että ihan joka puolella maailmaa pitäisi saada sitten jo se uusi kausi käyntiin. Vielä Ruottiin. Ruottihan on mennyt koko muuta maailmaa vastaan tässä koronavirustaistelussa. Ne on ollut vähän silleen, niin kuin voisiko sanoa, lepposammalla otteella. Sielläkin nyt sitten funderataan, jaa, måste fundera nu, vakan vi göra, ja vaskan göra. No siinä mun ruotsi. Mut siellä nyt funderataan, että pitäisikö vaan vetää pelit ihan täysille katsomoille. Taas kerran. Siinä missä muut sarjat kuitenkin edelleen tyhjille katsomoille, niin Ruotsi funderaa, että nehmen varför inte. Aika kovaa puhetta jälleen, koska korostetusti tiedetään, että itse asiassa välttämättä ruokakaupaskäynti, edes lentokone, ei välttämättä olekaan tartunnan kannalta kovin merkittävä riskipaikka. Mut nimenomaan baarit, afterskiit, yökerhot, joukkotapahtumat, futiskatsomot, lätkäkatsomot, missä ollaan lähekkäin, halaillaan, käytetään alkoholia, niin tämä tuntuu olevan koronaviruksen leviämisessä nyt ihan niin kuin kriittisen tärkeä, olennainen paikka. Niin siinä mielessä mä en ihan jaksa uskoa, että Ruotsissa kuitenkaan voidaan täysille katsomoille ihan kauhean nopeasti pelata. Mutta niin ihan oikeasti tällä hetkellä miettii. Ja Ruotsissahan Allsvenskan lähtee käyntiin 14. kesäkuuta. Se on hauska nähdä, miten siinä hommassa käy. Tuskinpa Ruotsi enää lähtee hirveästi sitä valittua linjaa muuttamaan. Siellä kuolemia tulee, mutta ne on valmiit ottamaan vastaan sen, että lopulta kun lasketaan sitten muuhun maailmaan verrattuna niitä lukemia, niin pitkässä juoksussa ne tasoittuu. Et Ruotsissa ne kuolemat tulee nyt heti alkuun, mutta sitten ne alkaa vähetä, kun taas muu maailma tulee näissä kuolemissa vähän perässä. Tämmöisiä kuulumisia jalkapallosta. No, nyt tietysti mietit ehkä, että miten Veikkausliiga tai vaikka Superpesis. Näissähän se tilanne on tosiaan näihin mainittuihin esimerkkeihin verrattuna siinä mielessä erilainen, että se televisioraha ei näyttele ihan niin tärkeää roolia. Mutta sitten taas molemmissa hyvin tärkeää roolia näyttelee maksava yleisö. Vaikkei siellä Valkeakoskellakaan olisi kuin 2000 maksanutta katsojaa, niin se on oikeasti lipputulona. Kaikki muu kulutus, kahvikupit päälle. Se on ihan merkittävä tulolähde seuroille ja niitähän niille ei ole niin kauan
kun ei saa yleisöä ottaa sisään. Ja tämä on nyt tämän kotimaisen urheilun isoin ongelma tällä hetkellä. Et mä uskon siihen, että ne kaudet saa kyllä käyntiin vielä tyyliin kesäkuun aikana, mutta niin kuin me tiedetään, kesäfestarit on peruttu. Ennen kuin sinne voi oikeasti täydet lehterit ottaa katsomaan pelejä, tai siis sanotaan, että yli 1000 ihmistä katsomaan niitä pelejä, niin ei välttämättä koko kesänä. Hyvä kysymys on, että tuleeko näin käymään edes syksyllä, kun liiga alkaa. Täysin mahdollista, että nekin joutuu vielä vetämään tyhjille saleille. Niin tää on nyt niin kuin pesiksen ja futiksen iso ongelma. Naisten superissa kai oli jotain ajatuksia, että kesäkuun alussa jo pelit alkaisi. Siellä tietysti yleisömäärät on pienempiä. Totta kai koko urheileva maailma toivoo, että arki palaisi mahdollisimman nopeasti. Ja niin kuin mä tuossa videon alussa sanoin, mä oon urheilujätkä. Ehdottomasti mä haluaisin nähdä sporttia, mutta jos liian nopeasti tehdään asioita, niin se voi aiheuttaa myös takapakkia, joka taas tarkoittaa sitä, että mahdollisesti valioliiga keskeytyy syksyllä tai NHL ei ala ollenkaan. Että nämä on niinku todella monisäikeisiä asioita. Yksi katseluvinkki vielä. Jos yhtään koripallo kiinnostaa ja oikeastaan vaikka ei kiinnostaskaan, niin Netflix aivan huikea sarja Last Dance, joka kertoo Chicago Bullsin kaudesta 90-luvun lopulla. Ja totta kai siinä tutustutaan myös näihin pelaajiin, Jordaniin, Pippeniin, Rodmaniin, ketä siellä on. Jos et ole vielä kattonut, 2 jaksoa. Tänään tuli itse asiassa maanantaina nyt 2 jaksoa lisää Netflixiin. Niin ehdottomasti suosittelen. On todella upea dokkari. Siitä on jopa sanottu, että se on urheilufanien Game of Thrones. Pistä kommenttia tuohon videon alle ja peukuttele ihmeessä, jos tämmönen video maistuu. Mä lähden tästä nyt muihin hommiin, mutta tällä viikolla vielä tosiaan tulee video. Ja siinä aiheena nimenomaan olipa kerran. Taas kerran mennään historian lehdille. Moro, hyvää viikkoa.